Hyvät kuulijat ja katselijat, käsittelen pikkasen pienten lasten allergioita. Pienten lasten tulisi saada pitää, taikka siis vanhempien, niin hankkia lemmikkieläin alle 6 kuukauden vauvalle. Ja se voi olla koira, kissa tai molemmat tai joku muukin. Pääasia, että sillä on höyheniä tai karvoja. Ja tänä aikana niin lapsi saa semmoisen luontaisen siedetyksen, sanotaan tämmöinen vastustuskyky kehittyy ja sitten se aikuisena aina nämä, eikä nuorempana sitten myöhemmin tulee näitä allergioita niin helposti, koska jo pienestä pitäen tottuu näihin ja se antaa semmoisen suojan näille yliherkkyyksille. Yksi toinen juttu myös, että tämä maito, mikä on tuolla kaupoissa myydään, niin se, että pitäisi vaan saada pastoroimatonta maitoa. Minä olen ainakin juonut pastoroimatonta maitoa aikoinaan ehkä 25 vuotta, enkä vielä ole kuollut. Toi maallahan oli tämmöinen tapa, että maitoa ei haettu kaupasta, jos sitä sai muualta. Ja tämä pastoroimaton maito, se niin kuin siitä häipyy eräitä ainesosia siinä prosessissa. Siinä kyllä sitten ne bakteerikin kuolee, mutta se on sinänsä se karhun palvelus tämä maidon pastorointi. Että se pastoroimaton maito on muuten ihan hyvä, mutta siinä on yksi varjopuoli se, että se, jos se on lämpimässä vähän aikaa tai noin, taikka se on niin kuin, jos se on niin kuin päivän tai kahden vanhaa, niin se siihen kerääntyy se kermakerros siihen päälle ja se on vähän semmoinen jotenkin epämukava. No tosiaan siitä sit saa kahvikermat lusikalla siitä sitten poimittua päältä, mutta tämä on se jotenkin se yksi tämmöinen varjopuoli. Ja tässä on nämä lääkkeet, että liiallinen semmoinen hygienia ja se kostautuu myöhemmin. Liika steriili ympäristö on karhun palvelus.